Joku minkä. Tällä kertaa minä, Joona Ylitokkila ja meidän luokkalainen HR09, Toni Korrosen. Meillä on tässä tämmönen pieni tarinanmuotoinen juttu. Näetkö? Joo, kyllä. Kamerassa näin. Niin minä luen sen teille tällä kertaa. Hyvä. Aihe on muumio. Kerran oli pikku hattivatti, joka löi Muunpeikkoa kiveksi, jolloin Muunpeikko älähti. Tämä teki kutaa, sanoi Muunpeikko. Hattivatti iski takaisin. Ei! Kunnes Mörkö tuli nussimaan pikkumyytä, mutta Nipsu vastasi mörän kivekset ja myy naisten suklaakondomia. Kyllä. Kunnes Nipsu sai pesää mun mammalta. Mörkö ampui Nipsua otsikkoon, eli otsaan, ja sen Kyllä. isti. Elikkä, mutta meni huti. Eli Mörkö ampui ohi Nipsun otsikkoon. Tarinan kivekset ovat nyt niskun verstalla, niskun. Salainen polttoaine vähän käyttää. Salaisen lentohärveliin. Nyt tulee tarinan opetus. On aina, kun hattivatti lyö kiveksiin, hävitä muumimamman istuttaa. Kiitos.